Tampereen seudun motoristinähtävyys on se Vehoniemi. Sitten muita niitä Mustalahti ja Pyynikin näkötorni. Pyynikin näkötorni oli joskus 90-luvullakin ainoa paikka. Eikä ollut pyöriä paljon lama-aikaa. Sitten se rupesi tulemaan niin paljon porukkaa 2000-luvulla, että ne veteraanimoottoripyörät muutti pois sieltä sen Mustalahteen. Veteet, sitten kaikki muut muutti perässä sinne Mustalahteen. Joskus ajoi semmosiakin, että ne yhteen aikaan käytiin vähän kuin kummassakin. Niin eka näkötornille, sitten Mustalahteen. Sitten ajoi sieltä vielä Vehoniin. Tai Mustalahteen sieltä näkötornille. Mä oon ajanut välillä tuo. Mä kyksyin käymään Mustasaaressa, kun ei tule ajamista ollenkaan. Siitä ei niinku saa ajaa ollenkaan. Se on kaupungin läpi ja heti niinku pyssää. Eikä tule yhtään niinku kilometreitä. Niin. Mä rupesin käymään siellä Sääksmäen sillalla 5 numerolla. Se ei ole 5 numeroon ennen sitä siltaa, mutta Sääksmäen silta on se siltakahvi on se saaressa. Sinne tulee sieltä joku 45, mitä nyt tulee. Siellä kävi joitain. Ja Vehoniemellä ei käynyt taas pitkään. Joskus kävin siellä, se oli oikein niin kuin tavoite oli se, että kuinka aikaisin keväällä pääsee Vehoniemelle? Kuinka myöhään syksyllä? Tie on muuttuvalla nopeusrajoituksella, että se on välillä 100 ja välillä 80. Ja tämä on aika nopea, kun tässä ajaa 100, mutta 80 tai sitten oikein edistykään. Sitten toi... pitkä matka ja täällä oli Vehoniemellä on hieno ajaa, on aina myötäaurinko illalla, mutta jos tulee takaisin siinä tuossa auringon laskiessa, niin aivan suoraan vasta-aurinko. Aivan päin näköä, niin kuin tien pinnassa, niin ei näy yhtään mitään. Joskus oli niin paha häikäisy, että mä melkein niin kuin mielellään odotin, että aurinko laskisi syksyllä varsinkin. Jos on tumma visiiri, niin ei silti näe. Tässä on voi ajaa Pälkäneen kautta voi ajaa tänne Valkeakoskelle. Ja sitten voisi ajaa tuon Sahalahden lenkin tälle Pyhäniemen Värjölle. Kun ajaa tästä Sahalahden tiestä, mikä nyt tulee Yleisömainossilaita ja Vehoniemmen ohitte. Vähän matkaa siitä kääntyy vasemmalle. Se joku 50 kilsaa, niin kääntyy vasemmalle ja sieltä ajaa tonne. Se on se Sappeen laskettelukeskus.
sitten ajaa sieltä, että tulee tota tietä, sitten tuossa menin takaisin ja siitä takaisin. Se on ihan... Se on nyt asfaltoitu valvo. Sappeen päällekin menee nykyään asfalttitie. Ennen siinä oli ihan hirveä soratie katupyörällä, vähän huono mennä. Sinne hyvin pääsee katupyörällä ja siellä on kahvi auki ja sitten toi. Ne laskee siellä niitä downhillin mäkipyörillä. Se on kun ei ole laskettelukautta. Toi tie vasemmalle vie tonne kanssa siihen Kangasalan harjun luokse, kun ajaa ton risteeksi yli, joka tulee ton takana. Ja nyt tää on jo se Kangasharju tässä, että tuon takana on Mobilia tuo vasemmalla. Niin tosta tiestä olisi päässyt sen Mobilian museolle kanssa. Ja kanssa niinku automuseo. Tää on tätä harjua nyt, että itse asiassa tässähän on se... Niinku, no onks nyt Pehoniemi sitten? Pehoniemen harju, mikä lienee. Tässä on vesi tossa. Ja sama tuolla harjun toisella puolella heti vesi. Tää on ihan sen kapea kannus. Se on tosta poikkikin tosta yhdestä kohtaa, että se on silta. Silta, että pääsee yli. Se putoaa puuteen. Tässä on hieno maisema. Katsotaan poikki. Tää on vähän vasemmalla. Ja oikein. Tää vaihtoi niinku harjun puolta. Nyt toi ollaan tie on tällä. Harjun tällä. Pehoniemelle pääsee kahta reittiä. Tässä on risteys ihan kohta oikealle. Tästä ajaa seuraavaa ja sieltä oikealle ja oikealle. Se on niinku... Tää päätie menee läpi, kun tästä käyn. Siinä on turvattu täällä. Se on kuin taidenäyttely Villa Kosmostossa. En ole ikinä käynyt. Pitäis hakata tää mettä osittain, kun ei täältä näe maisemia ollenkaan. Tuota näkötornista näkis, mutta kun ei sinne viitti kukaan kiivetä, kun on varsin moottoripyörävarusteppää. Tässähän on tää automuseo, tonne on ilmanen pääsy ja siellä voi katsella vanhoja pirssejä.